Huikulla kiittää. Anna mä nyt vähän tapaa sinun hevosen, ennen kuin sinä menet sinne. Olisitko mun pitää sinun hevosta lyö, vittu, vai enkö minä osu siihen? No näköjään en. No niin, nyt kun oli hevonen. No mistä musta välitkö näistä vitu hevosmista, kun mä ihan hoomoja? Estävät kaiken, jumalauta, ja tappaavat kaiken vielä. Samaa tien, ainakin nämä männät vitu armsit. Tai Svadien Knightit, se on ihan sama kumpia, ne tappaa molemmat aina ihan vituisin lössi. Hei, kun ne lähti täysin kipittämään ihan vitun kovasti. No, sille kuuli hevon. Osuin kilpeen, niin se niinku, what? Helepa se sinua yhden käden miekalla losoperi. Aha, ne lähti hyökkäämään ilmeisesti. No, ei se mitään, minun hevonen on kuolemassa. Ei se mitään mennä. Miksi se minua seuraa? No niin, mutta mä kyllä kävin tappamassa ihan muutaman tyypin löytä äsken, että... No niin, se meni hevonen yhdeltä. Ei näitä hevosmit paremmin minulle ollenkaan, minä olen tapaan niitä omat hevoset. Huonoma, että minun hevonen kuolee ihan justiis. No se meni taas yksi hevonen. Siinä on ilmeisesti joku... Lordi, oisko? Eikö se on Rodokersantti, ok. Jaa, se meni hevonen. No siinä meni se jätkäkin itse asiassa. Toivon vaan, että minä en ole viimeinen toivo, ettei se yksi nyt mennyt kuolemaan sinne. No eihän sehän ole hoitunut ihan hyvinkin. Aika jännää, sinne on se kyllä... Mitä? Vähän tuo... Mitä? Vähän vihollisella on huono armeija. Siis mitä vittua? Täällä on niinku... Jaa... Hääks? Oho. Vittu. Paino vähän vyörää nappia. Voitko sanoa kyllä muutama horsiman ja bändit, vittu. En voi ottaa niitä itselleen. 32, oho 53, en minä ehkä sitten tommosia tarvii. Dodi. Dodi, sitten voitais mennä sinne Veluisaan. Toivottavasti se joku Dalibani hyökkäilee tämän minun sareen, niin ärsyttää oikeasti se, kun raidella mun kylää. Sitten mä en pysty niinku ite maksamaan noita, tai siis minun kylä ei maksa mulle noita takseja, eli veroja. Ja sitten mä en niinku saa rahaa armeijaan maksamiseen, vaikka mulla on 10 000 denaaria, mutta niin, eskästikö 10 viikkoa. Plus koko ajan tulee lisää rahaa, mutta no. Mulla on niinku kaksi tämmöstä konttia nyt tällä hetkellä lordia itselleni täällä, mutta mä oon sinänsä huono, kun tämä rodokit nyt vaan laajenee ja laajenee. Minua on vähän paska olla sitten niinku tämä, mikä se on, rebeli näille, kun näillä on vaan enemmän sitten lordeja. Ja sitten niin kun näillä on helvetin vaikea ottaa linnat pois, jos näillä on paljon lordeja, jos mä rupeen rebelliksi, nää hyökkää heti minun kimppuun. Että se on vähän niinku silleen, että minun pitäisi hakkeva joku linna silleen, aha, ei siinä on rodokkeja. Mitä, miksi tuo on, what? Niin, en mä muista enää mitä mä olin sanomassa, mutta no. Ei se haittaa. Aha. 521 kelepoa. Jos mä vaikka tuo nyt ei pystykään silleen maksamaan näistä kaikista, vaikka se pystyy ihan reilusti. Rikas paskaus vätyys, mä just myyn vähän, kun se vähän väärä, niin mun ruokaa pitänyt myyä. Se on 7000 rahaa, mistä ihan vitussa on niin paljon saanut. Ihan porvari. Mitä? Oliko mulla mitään muuta myytävää? Ei. Mä voisin ehkä täältä ostaa hanskat. 4700 pelkät hanskat, haista vittu. Armor maksaa 5000. 13000. No tuo olisi kyllä ihan jännä itse asiassa. Mutta kun tämäkin on parempi kuin tämä. Ja maksaa tonnin vähemmän. Mikäs siinä? Mutta vois kattoo oikeesti jotkut hanskat. No, vois ottaa nuo rystykaunteles, mitkä onkaan ihan sama. Kunhan jonkunlaiset hanskat löytyy. No, sitten vois kattoo Arms Merchant, josta löytyis vähän parempi. Tuo polearmi. Eikö se voi olla polearmi, se voi olla two-handed, eli sitä pystyy varmaan vetämään unbalanced. Pystynkö sitä vetämään silleen? Katsotaan, swing 42. 48, joo, ei nuo ehkä ihan pärjät tullu minun megamörsärille, joka tappaa kaikki yhdestä iskusta. Voisi ehkä vähän ukkoja rekruita tätä nyt aluksi, ja hei, siellä on bändittejä, monta bändittejä, nähdään vitun noppeja. Otetaan vähän volunteereja täältä. Sitten voitais mennä tänne... Oh,
Sea Riderseille vähän raidailemaan niitä, kehittämään näistä ukoista vähän parempia. Sitten jos mä saan linnan jossain välissä, niin mä pystyn laittamaan kaikki nämä mun tyypit sinne linnaan. Ja kukaan ei ikinä saa sitä linnaa valattua, kun mulla on kaikki nämä helvetin hyvät archerit siellä ja sitten joku vaikka parikymmentä rodokserkanttia, niin ei varmana kukaan pääse läpi siitä. Vai siis tulee jotkut vitun noorit ja tappaa kaikki sille. Mulla on kirveet. Niin, siis tuolleen tappaa kaikki. Eikö jännä tapa tappaa? Tuo oli meillä jossain välissä. Tuo oli meillä jossain, ihan varmasti oli jossain välissä. Eikö se oli mun toinen tallennus, missä mulla oli tuosta, mä menetin sen. Okay. Siinäkin olisi vähän deserttereitä. Tomka kukka eräädä minun kyllä. Ei näy ainakaan siltä, tai näytä siltä. Sitten tuli 7. En minä halua ostaa tältä mitään paskat. Sitten looted. No, voisiko sä käydä näitä vähän kehittämässä, kun ei mulla ole täysin kehitetty vielä tämä mun koko armeijakkaan, että käy vähän tuolla Sea Rider Landingissa riuhmassa. Nyt heti. Tuolla on muuten Forest Bandit Landing, kämppi. Mutta mä eikö oikein Forest Bandit, kun niillä on archereita aika paljon ja nää haittaa vähän enemmän, kun ne voi sen täällä tappaa, ne pääsee lähelle toisin kuin nuo Forest Banditit. Hei, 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 moi. Toisin kuin Forest Bandit, kun... Eikö siis mitä? Sierra ei siis pääse lähelle toisin kuin Forest Bandit. Eikö vittu toisinpäin? Eikö ei. Kun just niin päin. Niin, niin, Forest... Ei kun vittu. Sierra Edereitä on mukava tappu, kun niistä saa enemmän XP-täkkiä. Koska ne on silleen niinku hyviä... sillä tasolla niinku mitä ne on. Että ne on varmaan pahimpia jalkaväkkejä, mitä sä voit saada vastaan tässä pelissä. Ihan randomisti muu kuin joku random ass rape kikkeli. Annahan meille nyt sun davarassa, jos me hyökätään vähän sun kimppuun, mutta... Aa, sillä oli tuo verran. Hold position, advance. Ja sitten minä juoksen. Aha! Olis ehkä voinut katsoa kuinka monta hevosta niillä on. Tämmönen tasainen alue on vähän huono sinänsä. Jos vihollinen aloittaisi tasaisella alueella, niin se on aika huono, koska ne viholliset yleensä just pääsee aika nopeasti, jos niillä on hevosmiehen, ne tulee aika nopeasti sieltä meidän päälle. Mutta no, mulla on nää archerit tällä tukena, että minä näihin kuole, kun en kuollu niin yhtiinkä tyyppejä. Sitten tulee kuvitun polearmi mulkku, joka ei osunut yhtään minnekin. Se on, kunhan nyt en jää jummiin, niin olisi ihan hyvä. Aha, no se kuoli. Ois mun tappaa hevosinkin saman tien. No, kuole. Kiitos. Kiitos. Siinähän on ne jalkaväki. Vois niitä vähän harventaa tässä nopeasti, kun kerkiä. Kun ne näet, että ne olisi kipittämässä aika hyvää vahtia tonne minun tyypeille. Niin kuin kaikki muutkin. Muutama hevosmies sinne näköjään on menossa. Jotenkin päästä sitä minun taunttaamisesta läpi. Aha, vitu hevon. Tapataan mun archer, niin en varmasti menetä yhtä jätkää tästä. No niin, hyvä. Kuolkaa vaan archer. Ei tässä ole kuitenkaan mitään vaivaa tässä. Ootte niin pitun pasko, niin ei tässä mitään haittaa. Yksi jätkä on tuossa jonkun javelin yömmässä kanssa. Hei, sinähän se archeri on vittu. Eläähän nyt tapaa niitä minun archereita siellä. Yritän vain kehittää tribesmaneja niitä rodok rekruitteja vähän. Ei tarvi mennä sinne riehumaan. En mä tää oikeesti minun mitään. Sitten jos olisi vielä paremman armoreista, ei ainakaan tekisi yhtään mitään. Juoksa vaan suoraan minun miekkaan. Hei, mä oon level 15. Uhuu! Charge. Kiitos. Tapetaan vaan kaikki ihan varmuuden vuoksi. Ei varmasti jää yhteen kättä kertomaan tästä mitään kellekään. Yksi archeri! Yksi vitun archeri jää siihen sitten ampumaan minuun. Mitä se nyt ampuu? Joku koki piittää tulla vitun kanssa. No siellähän on yksi jätkä. Osuisinkohan minä täältä sinne? Johonkin muuhun kuin oma. No en vitus. No niin hyvä, Slave Hunter tappas. Se oli Caravan Guard, se hevonen oli ilmeisesti kuollut. No niin, dodi. Sieltä saisi vähän juttuja taas, ruokaa, kaikkea paskaa vaan, kiitos. Ja nyt voiko itse asiassa kehittääkin lössiä. Svarien militiaa. Hei, mähän saan lemuun muuten. Huu, mulla on Agility 14. Intelligence 7. Charmia voisi vähän laittaa. Katsotaan Weapon Master. No niin, tuo 200 skilliä.
Mulla ihan hyvin kyllä one-handedikin sinänsä. Mä katsottu minua vastaan, mitä minä häviäisin varmaan tuommoselle. Hei moi. No hyytät nopeampia kuin... No aina yhden nopeampia kuin minä. Onko tuossa saatana sama karavan, joka kiertää koko paikkaa. On sille höytyrölylyö, et sä kiinni minua. Ja me paskaus vätys tuokin perkele. Ja taas joku... Ei. Taas joku... Perhanaan Rodok. Mikä se on? Hei, mä voisin ottaa muuten Nordien tyyppiä. Niin, siis voisin ottaa Nordien tyyppejä itselleni ihan vain sen takia, että saisin näitä hyviä jalkaväkkejä, koska Nord Huskarlit Huskarl jotain semmosia, taitaa olla pelin parhaita niinku melee-tyyppejä, mitä löytyy niinku sille on niinku niin sille. Niin kuitenkin, niin niitä voisi ottaa ihan muutaman sitten. Jos oikeesti saan sen linnan jossain välissä. 221, johoho! Juu. Nyt olisi kyllä aika paskainen tilanne, jos joku niinku... tai sitten tämä Rodokit julistaisi sodan tuota vasta. Olisi mulla aika mukavat oltavat täällä sen jälkeen. Mutta mä oon aika hidas nyt, kun mä otin noin tuosta. Mulla on 4.6 tippunut kolmella. 0.3 siis tuo mun nopeus, mutta no ei se nyt niin haittaa. Otetaan tuosta vielä tuo. Ja sitten otetaan Jäypekistä, ei kun Jäyek ja Ruvaarista. Niin sitten on hyvä. Luulisi olevan ihan suht paljon sitten Nordiväkkeä. Katsotaanpas paljon kun mulla nyt niinku on Nordiväkkeä. Mulla on 72 maksimi. Mulla on, missä täällä on Nord. Nord rekryyttejä. 6. Missä mulla on Vaikin rekryyttejä? Tuotas kun mä saan Vaikin rekryyttejä. En tii, onko tuo? On. Tuossa on tuo hullu sadan tyypi. Onks näillä Nordeille? Ei vittu. Se jätkä oli 200 tyyppiä. Niin mitä sinä tapaat? Se hevosmiehetkin kuolee niihin varmaan. Veikkasin, minä en tii. Uskoisin ainakin, että onks se hevosmiehet kuolis niihin. Koska lähinnä ne heittää kirvetään silloin tällöin. Siellä saattaa muutama kirvesana saattaa hevosmiestä ohtaa. Siinä on 59. Toki varmaan tappas, mutta riippuen toki mitä sillä on. Ei sillä kyllä olevan mitään niinku... No on sillä Nord Warrior ihan muutama kapale. Muutama kipale. Näillä Nordeilla ei kyllä hirveän hyviä archereita minun muistaakseni. Nämä on vaan lähinnä niinku jalkaväkiin melee tyyppejä. Ja sitten... Oha, 6. Kelepaa. Kelepaa. Huono vaikka kun mulla on kohta täynnä tämä, niin kukka ei hyökkää minun. Ei varmasti hyökkää yksikään noista perhana pitää nuo siiraidereistä minun kimppuun niin sille suoraan yksin. Ne ei kyllä ikinä hyökännytkään. Ellei jos me joku parinkymmenen tyypin kanssa tänne. Ehkä silloin saattaa hyökätäkin sinne. Mä voisin tuhotakin ton periaatteessa, mutta sittenhän tänne niinku ei tulisi ollenkaan näitä Sheeridereita ja sitten mulla ei olisi mitään paikkaa missä raidailla. Mikä on ihan pörsyistä. Ei pysty kehittämään ukkaa ollenkaan. Tämä on just semmonen paikka, mitä mä niinku omassakin talangissin toissa siis käytin siihen, että jos mulla ukot kuolta, jos mä laitan linnaa, mä vaikka vihakemmassa täydet niinku 100 rekryitteja. Vitun count devilian, pitääkö tappaa sen? Niin, niin sitten kuitenkin mä kävin täällä. Jos niinku otin sen... vittu, 100 rekryyttiä. Niin minä sitten tulin vaan tänne. Tapoin itse suurimman osan aluksi sitten, kun ne oli vähän kehittyneempiä. Niin sitten... Minä niinku... annoin niittenkin tappaa. Ja... Minä join sen juuri Doramentti, jonka mulla tikaari on. Mä tapaan kaikki tällä tikaarilla, ei mulla muuta. Mä tykkään mä tästä tikaarista, mutta tällä ei kyllä osu. Yhtään minnekään. Tämä on niin pieni. Ai. Otetaanpa sitten jouskari käyttöön, kun tuo rupeaa sitten hakkaamaan minua. Jaa. Hyvä idea laittaa monta niinku jouskaria vastaan kahden käden miekkoja vastaan. Ja yhden. No minä voin ratsastaa tässä ihan niinku 71 arvin verran teitä ampumassa, että mikäs siinä? Eihän toi minua haittais, työ vaan seistäisin. Ja nuo ei pysty suojautumaan minulta mitenkään. Mä pystyn vaan ampumaan niitä ihan vappaasti, ne ei saa mua kiinnikään.
Melko varmasti. No huito kyllä meinaa saada se saivinut kiinni, jumalauta. Pitikö saa kiinni arvista naama? Onks nuo kahden käden tyypit aika innokkaita juoksemaan tässä eessä, niin mä pystyn vaan räimään niin tuosta välissä niinku nuin. Nuin. Tässä on kahden käden miekka kohta puoli. Voisi ehkä tehdä tämmösen hösken. No hyppä pois, hyppä pois, hyppä pois! Kahden käden miekka. Hyppä takasi! Haha, niin ja. Niin ja. Hei, miksi se mun kahden käden miekka on? Siinä. Nyt ne ei kyllä ainakaan maha mulle mitään. Ne ei kyllä äskenkään hirveen mahtunut mitään. Mut on sinänsä, kun mulla tätä niinku... Tää armori on niin anaalista. Niin nuo nyt niinku... Tekee ihan mukavasti samaa aikaa, mutta jos mulla olisi omat arvorit tässä, niin ei vittu, mulla olisi mitään mahdollista. Jos olisi oma ase, niin kun olisi yhdestä. Ei sinne mitään. Tämä ei ehkä ihan yhdestä, kun mä saattaa olla kuitenkin vähän parempi kuin ne normityypit siellä niinku tappeluissa, kun niillä on ihan suht paskat tyypit. Mutta enkä mä tämä hyvällä tuurilla voita tämän tournamentin. Mitäs tässä nyt? Niin mä oon ainut kävelevä meidän tiimissä. Mä kyllä tykkään yhden käden miekasta sinänsä yhtä. Ne on kyllä helvetin nopeita, niin kuin näette. Mutta... Noin, lyö. Ei. Ei, sieltä kuin tuosta. Noin, vittu. Mikäs tämän inho minua kohtaa on? Lähän tulla sen kahden käden miekan kanssa egoilemaan siihen paska. Sillä egoilaiset osaa. Aha, vähän huti. No, otetaan kahden käden miekkaa. Sitten... Hei, kun ampumaan jouskarilla muuten. Randon. Hyvänny mi jätkälle. No niin. Melkein kuin Brandon. Et. Et asu. Ai vittu se asu. Ah niin, kuolit. No et ehkä nyt, no kyllä sä kohta kuolet. Ei sun luulis enää saavan minun semmoista osumaa, että minä hirveemmin damagea ottaisin. No niin, kuolit. Tämä peli oli tässä. No ei. Enkä mä tää voita vielä. Hyvällä tuurilla ehkä hikisen joskus. Tikaari! Hehe, minä tein siihen damakeelle, miksi se minna. 21 damakee, lol! Lol! Vaikas mä tapaan vielä kaikki tällä tikaarilla? Mä muistaakseni tapoinkin täällä ihan muutaman tyypin. Tikaari pro. Haha. Tapoi sun hevoses paska. Tulee vaan ilman sitä shieldia siitä. Naps. Shieldiin. Hyvä, hyvä. Nyt on vaan kahden käden miekka tänään jäljellä. Tikari! Naps. Ai. Mä en vittu kyllä sinun kuole. Mä tapoin sut täällä vitun tikaarilla. Mikä vittu onkaan. Tikkari. Yksi isku. Ei vittu. Mä en katso mun healthia ollenkaan. Hui vittu. Ei se ainakaan lähellä ollut. Mä en olekaan seuraa mun healthia. Mulla oli vaan silleen, kyllä mä sen tapaan. Sitten melkein kuollut. Oho. Hei, mulla on kirves. Oho, nyt kyllä tuli vähän painettu väärää nappi. Hyppy! No tulee vaan sinä archerina tänne hakkaamaan. Hyppy! Päähän. Toisen kerran päähän. Sitten näitä on yksi, otan vähän. Harjoitteluhevonen! Näille tulee eteen siihen. Bum. Oho. Ei sitten se yrittää tikaarilla tappaa. Ei se pysty minua tekemään aika novo. Voittoo. Montakohan on vielä niinku jäljellä? 4. Eli minä ja 3 muuta, eli 3. Missä on yksi? Aha, siellä. Yritän nyt osua